No niin, moi kaikille, se on FIFA Player täällä. Mä teen nyt tiedotusvideon, että meidän kanavalle tulee nyt uusi käyttäjä kautta pelaaja. Ja sanopas nimi. Mä oon toi Player 03. Joo, ja se sitten tekee Fifasta pelivideoita, eli tekee FIFA Streetistä ja FIFA 13 pelivideoita, ja me tehdään sitten myös Player 03 kanssa myös videoita. Me saatetaan tehdä myös ihan Sikivikinkin kanssa 3D-videoita, mutta mä teen myös ihan kyllä tuon Player 03 kanssa videoita. Ihan kaksin myös ja yksin. Niin, että tässä ei ollut muuta, oli vaan se tiedotusvideo, että meidän kanavalle tulee uusi tyyppi ja se on siinä. Moro!